muistiin virkistykseksi, mitä meidän pitää nyt tehdä viime pelisessiosta on tällä hetkellä melkein kuukausi. Mä oon sanonut viimeksi lopuksi, että kultaa ja hopeita tarvitaan, että voidaan tehdä hapenkierrätin ja sitten mennään luolastoihin. Jotta hapenkierrätintä tarvitaan, jotta voimme mennä luolastoihin, jotka ovat tuolla jossain kauempana, että meillä riittää happi. Täällä 41%, okei, okay, noniin. Ja taas on yö. Onko mun pakko mennä yöstä? Miksi me voidaan vaan nukkua nää yöt oikeesti? Te tiedätte, että mä en tykkää yöstä. Mä nyt otan tota tavaraa, koska me tarvitaan sitä myös. Voidaan rakentaa se meidän base, jonka mä aloittelin tuohon just räjähtäneen auroran viereen. Jonnekin syvyyksiin meidän piti muistaakseni mennä, että me löydetään sitä. Sieltä löytyy titaania. Sieltä löytyy kvartsia. Ja tätä me luutattiin itse asiassa viime pelisessiolla tätä kallion seinämää. Jonkin verran. Täällä olisi suolakide. Me voidaan säilöä meidän ruokia. Joo, täällähän näyttää kivalta. Ei, tuolla on tommonen räjähtävä. Ui! Toi luolasto. Muistan. Oli kammottava. Mennäs tänne. Päästäänkö me tänne? Leikkaa auki. Millä me voidaan leikata tää auki? Varmaan millään. Loppu happi kohta. Mä otan ton merikoin sirpaleen tossa, niin me opitaan se. Mennään äkkiä pinnalle, herran jumala. Mä muuten saatan kuolla oikeesti taas. Eetu, et sä oppinut mitään siitä, että sinne pinnalle on pitkä matka. Joo, ei oo vielä laserleikkuria, sillähän sen saa. Onks nää tappavi? Tässä tunnustelmassa. Merirokko. Mitä siitä saatiin? Kupari malmia. Suoni nokkonen. Skannat sä nyt tätä koko kalaa? No skannappa koko kala. Piutta selkä. Skary? Mitäs tuolla? Mä käyn pinnalla. Mä menen uudestaan. Punakehto. Sille voi tehdä mitään. Ehkukuori. Papyrus? Tälläkö ne egyptis teki niitä? No onko jotain skannattavaa vielä? Ja nyt on, mulla on skannerts kädessä. Anna tänne, mä skannaan koko tää eliökunnan, okei? Okay? Aivokoralli. Skannerts, pocket monsters. Happi, happi, pikku happi. Ja sit taas alas. Tutkimaan vielä sitä raatoa. Joka oli missä. Mä hävitin sen. Tuolla oli jotain. Ehkä me opitaan täältä. Tässä olisi ruokaa. Saispa ton. Mut ei varmaan onnistu. Inventaario täynnä. Yllätys. Sitä hopeetahan me tultiin tänne tosiaan etsimään. Mä nyt vaan keskityn taas ihan kaikkeen muuhun. Ei. Oi, aika kapseli. Mennään kuuntelemaan se kohta. Ubers Malms. Juodas vähän voda. Ravintopatukka. Wow! Wow! Mikä se oli? Ja miksi? Okei, ymmärretään. Ymmärretty, mä menen pois, mä menen pois. Käydään tyyntämässä meidän inventori taas kerran. Okei, nyt meillä on tätä saakelin titaani. Voidaanko me käydä rakentelemaan sitä meidän baseen vähän se? Käytetään ne titaanit siihen. Mihin mä edes aloitin sen? Tänne. Olisiko tää base pitänyt tehdä jotenkin vähän kauemmas? No, tää ei nyt kovin pitkällä kyllä. Pystyykö mä edes tekemään tähän mitään? Sehän tässä olikin. Lisämoduulit. Joku käytävä. Mä teen sen nyt toho.
Rakenna. Joo. Pystyykö me tekemään mitään seiniä? Mä nyt vaan tuhlaan tätä, näitä osia, okei? Vaikka tommonen toho. Miten mä voin... kääntää tälle. Et tarvii sitä platformia. Joo, en mä tiedä, miksi mä oon tehnyt tämän platformin. Se on siis tehty viime kerralla. Mä ymmärsin, aika moni laittoi mulle viestiä siitä, että sitä ei tosiaan tarvi, sitä platformia. Pitääks mun tehdä tämmönen? Tarvit huoneita, niin mä mietin, joo, toi. Tota me ei osata vielä tehdä, okei. Okay. Multipurpose room, monikäyttöhuone, sitä me ei osata vielä tehdä, niin ymmärrän. Okei, okay, me opittiin tekemään nyt se joku merijuttu, se on tää. Merikoi. Tää on tämmönen alus, okei. Okay. Ja jessi, tarvitaan vaikka ei mitä. Tää on varmaan kätevämpi kuin toi meriliidin. Tarvii voimakennon lasia. Lasia tehtiin kvartsista. Mites voimakenno? Sen tarvii kaksi akkua ja silikonikumi. Sitten tarvii joku telakanki, että voi rakentaa sen. Me ei osata totakaan vielä tehdä. Eli ymmärrätkö mä nyt oikein, että tällä hetkellä käytännössä ainoa mitä mä voin tehdä on vaan ja ainoastaan saakeli skannailla loputtomiin tätä tavaraa. Skannailemisiin. Toi skannailu nyt, se on ollut alusta asti mulle vähän semmonen, että miksi mä tota teen. Mä en oo siis täysin ymmärtänyt, mutta siis sillä on erittäin iso merkitys. Ymmärrän sen nyt. Ai siihen tarvii vielä toisen lasi, selvä. Pidä lasis. Tää näyttää siltä, että tän voi skannata. Et skannaa, terveisin peli. Okei, okay. No nyt me ollaan oikealla paikalla. Anna mä nyt skannaa jotain. Mä tulin skannerin kanssa. Ei, mä jakan sirpale. 1/2, mä jakan sirpale. Ei, siinä on toinen. Uudet piirustukset laadittu. Osaamme tehdä jotain uutta taas. Hyvä. Jatketaan matkaa. Tän alueen läpi piti mennä, siellä oli punaista ruohikkoa. Paljon löydettävä. Okei, katsotaas tää nyt huolella. Täällä on ainakin virtaa. Tänne tarvis ne leikkurit varmaan. Paitsi et ei. Pöytä. Tuli joku radioviesti. Työtuoli. Opetellaan nyt kaikki. Yhdestä ovat tunnelmat. Tää on sokkelo. Vettä. Ahead of time will help ensure against dehydration and eventual death. Hylätty PDA löytyi siitä, sen mä näin. Ei täällä on mitään. Mä sen mun mielestä nyt katsoin niin hyvin kuin mahdollista. Mä skannasin tosta noin. Joo, asia vähän auttaisi, jos olisi päivä. Joo, täällähän on tätä romua vaikka kuin paljon. Mä nyt katon näin, kun näkeekin jotain. Tämä taisi vilasta. En. Tää on taas tämmönen bioreaktorin sirpale. Onks meillä näet kaikki jo? Ah, nyt me osataan tehdä se. Täällä oli joku oviaukko kyllä kai, mutta siihen tarvii ne leikkurit, mitä meillä ei oo. Okei. Okay. Voidaan nyt kurkkiin, jos tää jotain on. Laserleikkurin sirpale. Tää oli hyödyllinen, koska just tarvitaan laserleikkuri. 1/3. Eli löytyisikö noita sitten niinku just tolleen bokseista? Olennon muna. Mä nyt katon tän. Siirrettävän telakan sirpale. Jackpot nää boksit. Sanoit tälläkin jotain. Ei jumankauta.
Kyllä täältä nyt löytyy näitä. Nice catch. Yksi vielä tarvittaisi tohon telakka-juttuun. Se auttaisi meitä paljon. Meriliitimen sirpale. Eikö me osata jo meriliitin? Joo. Selvä. Rauhoitu. Yes. Yes. Sori oikeesti, että mä kävin. Sori oikeesti, että mä kävin. Metalliromu. Älä hyökkää tolleen ihan oikeesti. Joo. Mennään pikkuhiljaa vähän tonne päin. Noin näyttää joltain krokotiilikaloilta. Mä en haluaisi kohdata niitä enää. Miten se sattukin, että se löytyi täältä? Siirrettävän telakan sirpale numero 3. Vitsi, kun saatais vielä se leikkurihomma. Okei, okay, hyvä. Meillä oli joku radioviesti tullut. Pidetään myös silmät avona noista metallibokseista, kun niiden sisältä löytyy selkeästi kaikkea herkkuu taas. Hopeat meiltä löytyy, me voidaan tehdä se johdinsarja. Mä katson näitä laatikoita taas ihan uudella silmällä, mä nyt vilkuilen nää. Nää on kyllä varmaan jo katottu, eihän näin enää spawnaa mitään uudestaan. Huis! Räjähdys saakelin kala. Joku sanoi mulle tuolla, että ei tarvis tehdä sitä hapenkierrätintä, koska on säteilyä tuolla. Mut mä nyt teen sen ihan vaan, että se on tehty. Sitä varmasti tarvii jossain vaiheessa. Noin. En tiedä, onko sit mitään hyötyä. Okei, nyt kuunnellaan se radioviesti. Oho. We have a landing site for you that's, well, it's better than the alternatives. We've sent you the coordinates. Jaha. It'll take us a couple of days to align our orbit. We should be able to establish direct contact with you during that time. Then we're coming in to get you. Cross your fingers, the weather holds. Don't leave us waiting. Sunbeam out. 40 minuuttia, niin joku tulee. Kilometrin päähän. Se aikoo laskeutua. Onko siellä joku maapläntti kenties? Vai laskeutuuko se? En mä usko, että se laskeutuu veteenkään. Mitä meidän kannattaisi sitten tehdä? Mä veikkaan, että nyt sit varmaan sitä alusta ja sille sitä telakkaa. Eli siirrettävä telakka. Meillä on siihen kaikki paitsi voimakenno. Ja voimakennoon tarvii 2 akkua. Ja akkuihin tarvii kaikkea, mitä on saatavilla. Aloitetaan siitä. Akku first. Ubars malmia meillä taittaa olla. Ei tuolla. Vaan tuolla. Hm? 2 akkua on yhtä kuin voimakenno. Voimakenno. Boom. Voi tehdä tyhjistä voimakennoja. No, kova. Ei kannata koskaan käyttää täysiä akkuja noihin voimakennoihin. No niin. No hyvä, että me käytettiin äsken. Ja hyvä tietää, että voi tehdä tyhjistä. Mihin mä tän laitan? Se vaan laitetaan veteen. Sanottiin minulle. Vapauta siirrettävä telakka. Joo. Tää on nyt... Ja nytkö mä voin tehdä merikoin? Selvä. Tuhlataas tän akku. Saadaan tyhjennettyä tää akku. Nyt me voidaan tehdä voimakenno. Sitten me voidaan tehdä jo toi alus ja lähteä sinne kilometrin päähän. Boom. Homma etenee. Ja yritän etsiä samalla skannausjuttuja. Tässä lähimaastossa, kun on pimeä. Oh my god. Me voidaan tehdä se ja me saatiin radioviestikin. Oh, 2/3. Ei ollutkaan vielä. Mä muistelin, että meillä oli jo 2. Yksi puuttuu vielä. Yes, yes. It's fucking happening. We can do it. Laserleikkurin silpare. Ja joku tulee mun kimppuun ihan just. Tässä kuuntelee radioviesti.
18 in light pod 19. The captain is gone. I have assumed command. The last thing the captain did was give me coordinates for dry land. We regroup 1 kilometer southwest of the crash site. Stay together and good luck. This message will now repeat. Rendezvous coordinates corrupted. Transmission origin coordinates downloaded. Signal location uploaded to PDA. Uusi tommonen lifebody jossain. Näkyykö se täällä kartalla missä? Tuolla on toi. On tuolla. Se on kilometrin päässä, toi on myös kilometrin päässä. Ehkä me heitä käydä tuolla ennen kuin me mennään tonne, mutta se mitä me tehdään ihan aika on rakennetaan se sakelin paatti. Merikoi. Voimakenno. Voidaanko me ottaa tästä? Me voidaan jotenkin tyhjentää akku. Noin. 10% ja 0%. Hyvä. Tehdään voimakenno niistä. Silikonikumi. Kumi. En olisi uskonut tuota silikonikumia oikeasti jossain vaiheessa tarvii, kun mä tein sitä silloin aluksi ihan sikana. Ja silloin ensimmäiselläkin pelikerralla. Kiitos. Sitten siihen tarvittiin, kun on kulta, se on se goldfish memory oikeasti. Lasia, titaania, lyijyä. Oh, titaani, lyijy, lasi. Titaani, lyijy. Ja lasia saadaan kvartsista. Joo, no niin. Juman kautta ne tekee, se tuossa tulee ilmassa. That is some futuristic shit. Siinäkö se nyt on? Moro! Oi, this is fucking cool. Onks täällä loputtomasti happea? Ainakin on virta 100% tossa oikealla. Tää varmaan käy voimakennolla. Okei, tää on paljon miellyttävää. Pitää vaan matkustaa herran jestas. Tämähän on kiva. Ja heti 6% lähti tän aluksen kunnosta. Oliko se sen takia, kun mä törmäsin siihen vai tekiks joku muu joku hyökkäyksen? No joo. Korjauslaitteella voi korjata, okei. Hyvä. Tännekin pystyis ekuippaamaan tohon hotbariin jotain. Tälle alukselle. Osuuks muuhun jotain kaloja, kun kuuluu tommosia lätsplöts tuolla jossain? Tää on jossain syvällä. Hetkinen, nyt mennään todella syvälle mestoihin, missä ei olla käyty. Nyt vähän ahdistaa. Nyt mennään todella syvälle. Ja on muuten vähän kylmäkin täällä. 15 astetta enää. Eikö me päästä tonne alas, kun tää menee rikki? Mulla ei riitä happi tonne. Mennäs vähän lähemmäs vielä. Katsotaan. Mennään vähän lähemmäs. Tää taitaa olla kyllä ainoa reitti sinne tästä kohti. Se on tuolla. Mä voin sukeltaa sinne. Vaihda virtalähde. Ei mulla ole tähän virtalähdettä, en mä voi sukeltaa tän kanssa. Ei. Mä en oo valmistautunut yhtään. Ai. Kun ois taas tajunnut, mä innoissani tyhjensin sen akun silloin. No niin. Jaha, eikä lähdetä takas baseen, tehdä pari akkuu. Korjataan tää alus. Nyt me tietää, okei, mä en olisi voinut tietää. Te, jotka olette pelannut tätä peliä ekan kerran itse ja käynyt tossa, nyt olette todennäköisesti tehnyt ihan samanlaisia havaintoja kuin minä. Näitä sattuu. Mut hei, nyt me tiedetään. Selvis toikiet 200 metriin. Ui, yhtäkkiä spavnaa tommonen tohon. Mä en tuu ikinä tottumaan tähän. Nyt me tiedetään tää homma, että
Tämä ei mene yli 200 metrin, että ilmat tää vaurioituu, ja sitten me voidaan sukeltaa itse, ja löydettiin semmoinen kohta, mistä pääsi suoraan alas, ja all Gucci. Me voitaisiin yrittää tehdä itse asiassa isompi happipullo vielä tässä nyt ennen kuin me mennään, koska se toi hapen puute, se aiheuttaa musta kyllä kamalia tuntemuksia. Niin tehdään sekin nyt tässä kuntoon. Eli akku ja isompi happipullo. Ehditään ihan hyvin käydä tuolla, niin sitten ehditään käydä siellä laskeutumispaikalla. Boom! Gameplani on selvä. Akku hommiksi. Vierasta vaikka toinenkin, ihan vaan koska me voidaan. Noin. Sitten isompi happipullo. 2 lasia, 1 hopeamalmi, 4 titaania. Meillä ei taida kyllä olla hopeamalmeja enää. Titani on, tuollakin olisi ollut joku akku, olikohan se tyhjä täysin, tiiä. Meillä ei hopeeta taida, me täydettiin käyttää kaikki. Mistä syvyydestä sitä hopeeta nyt taas löysi? Sitä piti tietystä syvyydestä. Taas osuttiin, tai joku osui. Sitä piti tietystä syvyydestä etsiä. Niin onks mulla jo isompi happitankki? Mistä mä tiedän kummin mulla on? Suuren kapasiteetin. No, siitähän sen näkee. Mä oon kyllä tyhmä. Nyt pöristellään tonne ja katsotaan, mitä siellä on. Et voi tehdä isompaa happipulloa ilman modifikaatiopöytää. Yes. Hitto viekö, tässä voi tehdä kaikenlaista siis. En ihmettele yhtään, miten jengi on tähän peliin saanut sen 30 tuntia ihan vaan, että saa tämän storyn läpi. Ihan käsittämätön. Long Dark Vibat. Matkusta edes takas. Kuluta aikaa. Peli on pitkä. Korjaa merikoi, me voidaan korjata se ihan kohta. Korjakin näkee painajasta tuolla vieressä. Varmaan näkee tästä. Saakeli, joku kala osu muhun ja tää menetti heti 12 HP:tä tää mun alus. Tässä kohti me taidettiin olla tossa, kun me todettiin, että meillä on akut lopussa. Hemmetti, mua ahistaa, täällä on niin pimeäkin. Oh, tuolla on niin helvetin pimeä. PDA. Päästäänkö me tänne sisään? Tänne pääsee. Nyt on katsottu. Loistavaa. Aina voi vähän kristalliin ottaa. No niin. Kuivaa maata. Mennään sinne. What the fuck is this? Noi sykkii ja hengittää ja elää. Miten mä pääsen täältä pois? Hyi. Vedenpinta on tossa. Onko siinä kuivaa maata tossa jo? Ei. Onko?